pitää ajaa. Tää on täysin voitettavissa tää matsaa. Rennosti. Ei tarvitse jäkittää. Rentoa painia. Samalla kuin suomalailla. Hyvä. Ei tää ratkee voimalla. Siitä ei saa alasmieltä, jos sä näet sen kilppari, niin sun pitää kaataa se selälleen. Kaadat sen Antti selälleen. Rennosti. Mä liikuttelee rentoa painia. Hyvä. Just näin. Nyt vaan tarkkaan. Ja kilppari! Bra, Andreas! Kilppari, se saa pisteet, kilppari! Kaveri sai pisteen. Antti, sulla on 2 minuuttia aikaa. Täällä on nyt poänganea. Antti, nyt on 2 aikaa, nyt pitää sitten tehdä. Pitäis viipata tai lopettaa. Mua ei auta. 1 minut har gått. Antti, minuutti 30, nyt sit rähinä päälle. Ei oo enää mitään hävittävää. Joustavaa! Jatku, sweepi! Otat sweepin siitä! Väkisin päälle! Jalkaa kiinni! Ja uudestaan! Lisää! Menee! Koko ajan menee! Kom igen Andreas, du leder. Antti, sulla on minuutti aikaa saada jotain siellä. Rullaa! Just! Ja sit nousit päälle, jos ei se tuu. No Antti, pitää päästä sitten päälle, jos ei se lukko tuu. Kuulikko? Päälle, nousit siitä hiftarista. Kom igen päälle, Andreas. sulla on tasan ja sulla on lopetusyritys. Kuulikko? Hiftarista päälle. Antti, nyt sulla on 30 sekkaa aikaa nousta päälle. Antti, sä saat sweepi, jos sä nousit päälle. 2 minuter har gått Andreas. Nousit päälle. Jalka toi, ajat sen leg draggiin. Varo omaa jalkaa. Ajat sen leg draggiin. Nyt on Antti sitten kiire jo. Yritä nousta päälle, jos pystyy. Oma jalka toiselle puolelle, ja pura se mittari. 30 sekunder kvar. Vasa speed. Nyt vasa speed. Come on. Pura se mittari, niin sä saat sen sweepin, se on siitä kiinni. Antti, uudestaan päälle ja purat sen mittarin. Samalla päälle ja purat sen jalan. 10 sekunder kvar Andreas. Det är bara någon sekund kvar nu. Sitten sä saat piste. Pura sen jalat pois. Pura ne jalat. Nu är tiden ute. Fine.